Slender the Movieta katsotaan tässä kaverin kanssa. Fail. Älä kuvaako se niinku lieventää pelkoa. Pistä se pois. En. Miksi? Mitä vittua tuossa lukee? Ei mies ole selvä. Aha. My name is Slender. Se onkin my name is Slender. Hyvä huomio. Eikö ookin? Näyttää siltä, että Leevillä otti vähän sipsiä. Kyllä. Ne on 2 päivää vanhoja. Ihan sama. Ja ollut kaapissa. Ja jos itse tahdotte katsoa tämän, menkää YouTubeen ja kirjoittakaa Slender the Movie. Unohti myös sanoa, että katsottiin melkein puoliväliin, niin, tai katsottiin, niin säikähtiin 3, 4. Ainakin mie. Se jatkuu seurasta kohdasta, missä säikähtää. Tästä se lähtee. Muruset tippuu lattialle. Kuuliko se lasten kilinta? Näyttää säikähtänyt. Veikkaan. Pelottaa. Kyllä. Nyt pitää pistää pausille, jos säikähtää. Mies avasi oven, kaveri vahingossa sammutti ja siinä oli karkki. Mitä vittua, se hakkas tytär ja saatana, nyt meni kaikki paskaksi. Problem.